Tervetuloa Tammisaaren Suurhaukivesille. Tämä on Every Pike Counts ja jakso numero 3. Tämän vuoden Every Pike Countsin tarjoaa pääsponsorimme Happy Angler. Revolution Race, ulkovaatteet joka keliin. Mercury, parasta perämoottoriosaamista. Kuivalihakundi, ronskia evästä kalareissuun. BKK, Nokko sekä Brumarv Gård. Aamu starttaa sateisissa merkeissä. Nolla tuulen kanssa sadekeli on harvoin hyvä suurhaukikeli, mutta säätiedotuksen mukaan olosuhteiden pitäisi parantua minä hetkenä hyvänsä. Tänään joukkueet starttaavat kello 9 yhteislähdöllä Tammisaaren vierasvenesatamasta ja kilpailuaika on 9 tuntia. Edellisenä kilpailupäivänä pisteet jakaantuivat seuraavasti. Scandinavian Tackle 3 pistettä, Gator 2 pistettä, Abu ja Schwarzonker Garmenilla 1 pisteet. Tässä kilpailussa siis pisteitä tulee kaikista hauista, jotka mahtuvat kaikkien tiimien yhteiseen Big Five-korttiin päivän päätyttyä. Sekä yksi ylimääräinen määrä piste joukkueelle, joka nostaa eniten haukia päivän aikana. Samalla kun joukkueet laskevat veneitään rampilla, alkaa sää muuttumaan. Sade alkaa loppumaan ja tuuli yltymään. Nyt alkaa jo näyttää lupaavalta suurhaukikeliltä. Kaikkien muiden veneet ovat lähtöviivalla, mutta Schwarzonker on laskenut veneensä hieman kauempaa. Siellä on Schwarzonker. Ne on laskenut tuolta alhaalta, ei se tikkanen uskalla laskea mistään muualla. Tervetuloa Every Pike Countsin 3. tuotantokaudelle. Tänään kalastetaan Tammisaaressa tämmöisessä puolipilvisessä säässä. Iltapäivää kohti vähän lähtee selkenemään. Märikaa näitä uusia MacRubbereita, vähän tämmösiä pilvisen sääsävyjä, että lähdetään kalastaa luomulla illalla, mutta nyt alkuun niin lyödään pumua ja MacStrongia ynnä muuta. Meillä on tarkoitus tänään kalastaa määrää ja sitä me tullaan saamaan. Vihdoin on saatu myös Schwarzonker lähtöviivalle ja Tammisaaren päivä voidaan polkaista käyntiin. Antti ja ne Pohjanlahdelle, Muju Pohjanlahdelle. Katsotaan mitä äijien käy, ei kai tässä muuta. Otetaanko me ekat heitot? Lähdetään kalasta. Yes. No. Welcome to episode 3. Today we are fishing in Tammisaari. We got 2 points yesterday. We got a bit lucky. And our goal today is 2 or 3 points. And then we should be set for The last day. the last day, yeah. And we're on a big fish spot now, so we start. Tervetuloa Every Pike Countsin 3. jaksoon. Tässä lähdettiin Tammisaaren keskustasta ja pläni ei ollut pysähtyä heti näin aikaisin, mutta Villelle tuli pieni etiäinen. Oli tommonen perinteinen kiihytysajo, mutta eihän tällä mopokoneella nyt ihan pärjätty, niin kerkee katsella ympärilleen, kun ajaa ihan niin kovaa. Niin oltiin menossa aika paljon pidemmälle tonne ulos, mutta kun kaikki painaa kaasupohjassa ulos, niin näkyy tommonen mukava, vähän syvempi reuna selkeästi ja vähän tynkäkaisla. Iski vahva etiäinen, tiukka uukkari ja otetaan tähän nopea Oli kyllä tiukka uukkari. päivän aloitus ja sitten jatketaan siitä eteenpäin. Joo, saavuttiin Tammisaaren päivän ensimmäiselle pelipaikalle ja meillä treenissä toimi hyvin tällaiset Lahden keskustassa, mistä vähän ruovikkoa löydettiin sitä. Nyt on kausini aluilla vielä ja oli pitkä kevät, niin sitten ruovikkoa ei ihan joka Lahden keskustassa ole.
Joten avainmenestykseen meillä oli löytää sitä ruovikkoa ja kaikista paras apuväline siihen mulla on toi Garmin Force keulamoottori. Siellä perspektiivitilassa oleva Livescope-anturi, jolloin mä näen koko ajan reaaliajassa, että missä se kala on ja missä se ruovikko on tässä meidän edessä. Että tyhjällä pohjalla, kaljulla pohjalla on turha kalastaa, mutta nyt kun me nähdään, että siinä edustassa rupeaa olemaan vähän ruovikkoa, niin siinä me tullaan heittämään ihan tämmöisiä. Ei mennä ollenkaan tonne Kaislan reunaan heittämään, vaikka sieltä varmaan saisi niitä kollikaloja, mutta meillä voi olla tässä aamulla heti ison kalan ikkuna auki, niin kokeillaan ensin vähän isommilla vieheillä, sen jälkeen pienennetään ja lähdetään sitä määrää kalastamaan. Ei oo jätty. Onko haavi? En usko, että on haavi, mutta otetaan varaa tän päivän ekaan edys sit. Ei, tää on ihan puikko. Onko liikaa? Karvatupsu vannokaa. Yritetään. Onko yksi koukku? Yksi koukku vai? Joo. Rauhoituu. Vegetaristi hauki. Kyllä tässä pitäisi nyt olla sateen jälkeen tämmönen keli. Pitäisi olla kauhea syönti, saatana. Niin pitäisi. Onhan no isot nyt, ei kun pienet nyt näyttänyt, että ne ottaa ihan isoa. Tai no, en mä nyt tiedä, onko nyt. No, mutta ainakin parempaa kuin maanantai. Niin, ja noitten kokoon nähen niin iso uistimeen ottaa. Että jos hauet on tommosia 60 maks ja ne ottaa 20 koko ajan. Samalla logiikalla metriset tarvitsisi 40. Oi, nyt kävi mullakin. Otapa uusiksi. Siinä se meidän määräpojo. 4 kertaa se kävi samaan kalaan. Joo. On vähän stingerikin tässä. Helppo ja kiva. Stingeri eikä silti jäänyt. Helppo ja kiva. Niinku... Joo, aloittiin tälleen vähän niinku B-luokan sektorista ja tästä niinku, oliko nyt 5. vai 6. heitto. Kävi tärppi, heitin paikon, saman tien otti uudestaan ja harmittavasti ei saatu mitattua, mutta päälle 60 senttiä oli joka tapauksessa. Oli päälle 7. Ja Antti Heinonen kävi kastelemassa mittalautaa ja liukkailla sormilla mittalauta. Tuolla. Me yritettiin mitata jotain 60 senttiä. Ei, okay. se oli 75 kyllä. 63. Joo. Mutta ei se mitään, me odotetaan, että me saadaan uusi mittalauta, pitää hakea, mutta siihen saakka me käytetään tämmöistä hienoa Berklin mittamattoa. Käännä vielä. Antti tunaroi meidän mittalaudan tonne järveen, tai siis mereen, ja kuvaajalta saatiin lupa, että saadaan käyttää tätä Berkleyn mittaa siihen asti, kunnes meidän kisajärjestäjät tuo meille uuden mittalaudan. Ja samalla tuo meille kynän ja uuden lapun, mihin merkataan ne kalat. Siitä on kiitos sinun. Sä oot pedannut meidän onnistumisen. Joo, mä oon tehnyt kaikkeni siihen, että nyt menee hyvin tästä. Kyllä, meillä puntaria. On. Nyt meillä on puntari ja patteri. Okei, no niin. Sit me ei saada sitä isoa kalaa. Tää Antti on hieno mies. Tää on hieno mies. Mittalaudasta 20 senttiä pois jokaisesta aidosta. Ui! Okei. Teillä on lappuja ja kyniä, laittakaa niitä kuivaan. Saadaan me 2 mittalautaa. Älä varovasti reija, niin se voisi joku köyden päähän laittaa kiinni veneeseen. Meillä tulee sellainen kyllä vaijarilla ensi kerran. Kyllä, semmonen olisi kaikkein paras. Heti kalastuksen alkuun kala ja Antti. Pikku nappulan kanssa. Mä lähdin, oli vaikeas mutka-asennus, täällä mä lähdin dippaa sitä, että se osui tohon. Bang! Blums! Ja nääkin on autossa. Joo. Se oli yli 70 senttinen, mutta ei tullut nyt mitattua. Meinasit pakittaa pojuun, mut kävi tuuri. Ei kun mä katson, no ton mä näin, että mä katson se toinen poju. It's like almost perfect weather for pike now. I didn't feel this color either. Take the brown one. I would take the pike, or then I would take the gold digger.
tässä meidän pumussa, niin me käytetään siinä hopeata aika paljon tuossa selässä. Jotkut tykkää, jotkut ei, mutta se toimii hemmetin hyvin. Se antaa pienen välähdyksen tuolla pimeässä, kun silloin kun ei ole kauhean valosaa, niin tuntuu, että se toimii vähän paremmin. Aurinko pilkistelee, niin laitetaan heti ottiväri. Ui kun meni iso hauki tossa. Menikö? Oliko iso? Oli. Oli taatusti metrikala, mikä meni tossa. Minne päin se meni? Tonne päin. Säikähti varmaan, kato, me tultiin venellä. Makoili tässä ruovikossa. Ei täällä on hyvää kalaa. On. Tonne päin? Joo, se meni sinne päin. Se voi olla, ettei se otetaan myöhemmin. Se on varmaan ruovikos lymyillyt, niin se säikähti. Tultiin veneellä. Aika hyvä merkki. Oh. No se oli selkeästi parempi kuin ne meidän reenikalat. Se oli metrikala, mikä tossa kääntyi. Kala. Hieno. Vai menikö pusku? En tiedä mistä se oikein tulee. Se on varmaan ulkopuolelta kiikku se. Tulee kilo heinä. Joo, ulkopuoleltakin ja kilo heinää, sen takia se painaa noin. Paljon. Siinä on Tammisaaripäivän ensimmäinen kala. Muutama kontakti oli. Nähtiin yksi iso. Tomi otti seuraavalla heitolla tällaisen. Ei tarvi mitata varmaan. Ei. Okay. Voidaanko sä ite, niin mä jatkan kalastamista. Minkä värisellä? No, mitäpä luulet? Niin, pikellä yllättäen. No. Mr. Pike. Tomi jatkaa 14-senttisellä Square Pusher Pike-värillä siitä, mikä mä lopetin viime kaudella. Saa nähdä, onko se tämän päivän kovin ottipeli. Voi hyvin olla. Ei tarvi liata sormiin. Ei tarvi mitata. 70 senttiä. Tää on ollut pettämätön treeneissä. Ja Koukut vois vaihtaa siihen. Tom on vaihtanut. Jatketaan. Monta heittoa tarvii ennen kuin tulee seuraava. Veikkasin 3. tärähtää. Otetaanko pizzan veto? Pizzan veto, että 3 heitolla. 3 tulee tärppiä. Mä en haluis mun omaa lempiviehettä vastaan mutta jommaan kun meidän pitää kumminkin se pizza maksaa, niin lyödään sitten veto. Ei voi helpompaa pizzaa olla. Kato! Tää on liideri. Joo, mä otan. Yes, liideri. Ekalla heitolla. Onko se, jos tulee 3 peräkkäin, onko se 3 pizzaa? Ei nyt mä en lähde enää tuohon. Kato siitä, Lokki kävi hakee pikkukalaa vai mikä tää on? Tiira. Antti se tietäis. Se tietää noin lintuja. Kysyy. Soitetaanko sille? Mikä tää tämmönen valkoinen lintu on, joka sukeltelee tonne veteen? Kato miten hyvä tynkäkaisa tulee pihalle. Ja kato Lokki. Ja Lokki hunttaa siinä. Ui, siinä on syöttiä. Nyt on kalaa. Tarpeeksi ulos. Ei kun Tiirahan se olikin, eikä Lokki. Vitsi miten hieno kallio, tossa olisi hyvä hypätä tuolta alas. Ei tuu kalaa tänään. Lähdetään pikku luontoretkelle.
puikko, mutta kunhan määrässä on. On se isompi ehkä kuin se. Joo. Joo, yes. On se ehkä pari senttiä. Hyvä. Kaislikon käreestä heitin spinnerin tonne sisään, niin tosta ulkoreunasta sitten löi. Annetaan sille pikku huikka siitä. Sitten mitalle. Seitän 4. Eikö 5? Soita 5. 5. Tosiaan laaja näköjään vähän kutudamakeekin ottanut. Hauki. Tuolla spinnerillä. Hopeaspinneri, siinä tommonen iso pikkysädi perässä. Se melkein tuplaa sen pituuden, niin siinä on vähän enemmän profiilia sitten. Joo. Huomaa, että vesi lämmintä, kun tää kalakin on ihan lämmin. Päästään se takaisin. Laitan sen tosta vaikka. Hei hei. Joo, pitää katsoa vähän seurailla aina tonne, että näkyykö Gatoria, kun ne lähti tänne samaan suuntaan, niinku samaan suuntaan kuin me. Mut ne jäi tohon jo muutama lahti ennen tätä, niin ne jäi heittää sinne ja Oi, ja nyt kävi kalaa. Laitanko ankkurin? Oota. Repii pohja. Joo, mutta että nyt ainakin sitten väliraportissa, niin jos ne on saanut kalaa, niin tiedetään, että mistä ne on saanut. Mutta käytännössä se on kyllä aivan samannäköistä paikkaa kuin tääkin. Että niinku, jos ne sieltä saa kalaa, niin pitäisi meidän saada täältäkin. Vielä ei ole haukia Gatorille paukkunut, mutta suurhauen kalastuksessa tärppi voi tulla milloin vain. Yeah, take the net. It's a 9 or a meter. Nice job. Yeah, it's coming over directly. Yo, it's good. It's a meter fish. Yes. It's a meter fish. No! What the? Fucking abunet. That was a good catch. Yeah. I almost dropped in. I saw a flashback of Flyber's jerk in my No, head no, for a no, millisecond no, no. there. Fucking good, Mika. That's a 90, 95 plus. That's a It can fat be. It can be a meter. It can be a meter. Nice job. Good job, Mika. You're on fire. Fucking good. Was it on elbow? Yeah, the 22. Don't drop it now because that's a hungry girl. Nyt oli hyvä pelastus. Tämä karkuutus olisi kyllä kirpaissut. 106. Nice. Todella komea tammisaarelainen suurhauki. Tällaisella pilvisellä kelillä punamusta Gator Gum oli vastustamaton suupala. That will give 1 point. Yeah. 106. Se löi itse asiassa aika läheltä vielä. Se niinku naulas. Humulla, tai meidän nimi silloin Hellboy Perch. 22 senttinen. Hemmetin hyvä koko niinku merellä ylipäänsä hauelle. Että ei liian iso, ei liian pieni. Syötti kalaa vähän pienempää täällä, niin suosii tätä koko. Kalamiehet tunnistaa usein kuvista taustoja, niin aina kaikki missä on kaapelitaulut, niin siellä on joku juttu siinä, että siinä, onko siinä sitten muokattu pohjaa vai onko se sähkövirta, niin usein niissä on aina ollut vähän niin kuin kalaa. Sitten tähän käy kivas tuuli ja tommonen kivan näköinen harvempi kaisla, niin ei me vieläkään päästy kohteeseen. Taas otettiin tämmönen nopea pysähdys tähän matkan varrelle. Kokeillaan, toimisiko tääkin. Mulla on rigattuna tuolla offset-koukku boom shadiin. Pystyy uittaa tuolla harvan kaislikon seassa. Katsotaan, että toimiiko.
Ensimmäinen tilannekatsaus tähän päivään. 2 mitattua kalaa Big Fivessa, 106 senttimetriä Gatorille ja 75 senttimetriä Scandinavian Tackleille. Määräpisteessä kiinni Schwarzonker Garmin, jolla alle tunnissa enemmän kalaa kuin heidän edellisenä päivänä yhteensä. Team Daiwa jäi eilen ilman pisteitä, joten tänään varmasti kundit tekevät kaikkensa, jotta pisteelle päästään. Ja heti on jo haavikala kiinni Matiaksella. Döväri, joo. Kyllä. Enkä ole 5 heittoa, 6 heittoa. No se on alle 10 anyway. Onko se oikeesti että... No onhan se. Se on aika selvä homma. Nyt aletaan heittää isua. Nyt päästään niinku meikäläisen niinku vahvuusalueen. 70. 72 siinä. Heti kun näen Urpon, sen Urpon varpat survon. Oletko kuullut se biisi ikinä? Sleepers Sleepers. Pääyhteistyökumppanimme Happy Angler tarjoaa Every Pike Countyssa nähtäviä vieheitä ja välineitä alennetuin hinnoin. Suuntaa siis ostoksille Suomen laajimpaan kalastusvalikoimaan ja hyödynnä tarjoukset sivulta happyangler.fi. Mitä luulet, onko vaan huonosti kiinni pienempi kala vai? Ei tää ainakaan isolta tunnu, mutta otetaan haavi, niin saadaan varmasti ylös. Noin. Hyvä. Tie vaan tiukalla tosta tonne. Psyko. Tää meidän tiimikin, tää on tämmönen psykologinen. Toinen on psyko ja toinen on looginen. Noniin. Nyt on parempi. Nyt on parempi. Tunnelma on kutkuttava. No ei se oo parempi. Onko se taas jotenkin huonosti vaan? Eikö se on taas kato? Taas kato ihan. Mikä näet vaivaa näitä kavereita? Vie vaan kirjeen, ettei tarvitse haavia. Juu. Kun on psycho väri, niin kalatkin on ihan psycho. Siistiä. Det är fältkroken. Paperi täyttyy pikkuhiljaa. Paperi täyttyy pikkuhiljaa. Siitä seuraava virkeä pikkuelukka. Mulla on kova luottamus siihen, että tästä voisi vielä löytyä iso. Juu. Tästä samasta mestasta. Joo, ja tässä on nyt ollut kuitenkin lähes joka heitolla melkein joku täppä ja töppä. Ja äsken oli mulla just ennen Mitä luulet, Ville, paljon tarvii määräpisteisiin haukia tänään? Jos meidät meinaa voittaa, niin yli 30. Onko vähän parempi? Hyvä. Hyvä tällä. Ei oo mikään jättilä. Katsotaan se tänne. Mitataanko kaikki yli 80? Ei oo mittakana. Ei muuten varmaan oo. Ei. Ei Näin menet. On se 80. Ei sitä. Ei sitä. Oi saakeli, nyt se jäi Kato. siihen. Se on muuten vähän pitempi kuin miltä se näytti siinä. On se 80. Mä otan lauan. Joo. Ota vaan. Tossa on hanska. Jäänyt hassusti tossa kiinni. Pihdit muuten mä voisin sieltä keulasta ottaa vielä. Mä en näistä. Mulla on tossa toiset. Mä en suorista pihdeistä, mä en pärjää niiden kanssa. Tossa. Joo. Mulla pitää olla taivutetut pihdit. Mä joudun pitää sitä. Tää on niin hullu tää, kun mun pitäisi tältä puolta päästä. Näin. Se on väärinpäin nyt sitten. 82. Hyvä. Tomi otti 82 senttisen Square Pusher 14 senttiä paike.
Aivan älytön vielä. Ei löydy pysäyttäjää. Viime kaudella nähtiin jo, että se on hyvä. Nyt kala haluaa lähteä takas. Viime kaudella nähtiin. Ja jos ette ole nähnyt, niin kattokaa. Sama homma jatkuu. Aivan älytön. Ja just tuo väri. Joo. Loppuhyllyistä joka liikkeestä viime kaudella. Saattaa olla sama edessä tällä vuonna. Pitää tilata lisää. Täytyy muistaa vaan, että meillä on näin hyvä syöti tässä keskiruovikossa. Sitä voi olla ihan muuallakin. Siellä Abulla ja Daivalla voi olla aika kova. Jos Abukin oli saanut niinku, jos ne sais vaikka heti alkuun niinku hyviä kaloja siinä, niin se voi olla kova. Vielä ei ole Abu Garcia parempia haukia löytänyt, mutta näillä vesillä tilanne voi muuttua yhdellä nykäsyllä. Siellä Antti! Aavika! Ei! Ei siihen montaa heittoa taas vaadittu. Kun sä karkutit kala. Mut hei. Tulee mun uistiin, mutta se lähti. Ei. Kato, se lähti seuraa. Antti, nyt. Joo, sieltä tulee käänty. perässä. Nyt on iso kala. Jumalauta. Ei. Myöhästä. Joo, ei ottanut. Myöhästä. Kato, se menee siellä vasemmalla. Se menee siellä. Vittu. Oli se lähellä. Joo, se lähti seuraamaan. Se lähti. Se ensin ei mennyt reagoida ja sitten se lähtikin. Ootapa hätäkassi. Se jäi sen veneen joutalosta tuohon. Ja nyt tulee seuraava kohde. Fuck! No niin. Nyt lähtee tollan. Taas tällä pölli. Nyt on! Onko yli se? Siinä ja siinä. Tää on sekin Samaa kokoa about. Ota vaan. Tuu tolle. Ei ehkä, mutta aika pieni. Ota vaan kyytiin. Hyvä. Yes. Hyvä. Laita ankkurin tähän. Joo, 3. kala. Sama spinnerbaitti pikkuselillä. Siihen on tullut nyt hyvin tapahtumia. Tai hyvin, mutta oli se vähän isompi kiinni tossa ja sitten taas hetken ajan päästä tämmönen, että nyt vaan parantaa. Tää on tämmönen taas hieno. Se edellinen oli tosi niinku ottanut osumaan, niin tää on tämmönen oikein virheetön hieno yksi. Gator on ison kalan paikalla ankkurissa, kun heitä lähestyy toinen vene. But there's also a big harbor, so it can go there. It looks like the police, but I don't know. Whoop whoop! Police. Phone. I have your license here. But you gave me my phone. I have your license here, so don't worry. Yeah, good. Huomenta. Lupia varmaan haluat. I have your phone. Yeah, but where? Can you move? Yeah. No 1 metri hauki saatiin. Tästä ootas hetki. Tossa on hänen luvat. Eli Alexander Leksell. Joo. Ruotsin ihme. 7 vuorokauden. Joo. Okei, kiitos. Ja sitten mun luvat on tässä. Siellä on joku Gatorin kalastuskenttä. Tossa on mun vuosilupa. Joo, tehdään Every paikkaan sohelmaa. Hyvä, kiitos. Kiitoksia. Se on hyvä, että niitä valvotaan. Kiitoksia. He's like, you have a lot of lures on the deck. Yep. Here's baitfish moving. I can take us another 20 meters forward. Daiwa on löytänyt koodin, jolla keskikarkeat hauet lyövät kovaa.
Lyhyeen aikaan useampi hieman parempi kala kyytiin ja tässä vaiheessa päivää ne täyttävät Big Fiven lappua nätisti. Silti määräpisteessä Schwarzonker Garmin alkaa ottamaan hyvää kaulaa muihin ja kohta heillä on enemmän kaloja kuin muilla yhteensä. Mutta Daiwan spinnerit toimivat nyt loistavasti ja myös heillä syönti on hyvää. Ruohon takakin. On auki tuosta. Mennään sinne lähemmäs. Se oli äsken vielä kiinni se kala. Mennäänkö keula? Mennään vaan. Mennään elämään. Toivottavasti mennään. Vittu vaan lähtee poikittain tuota niin. Tuli vähän kiire. Se on tossa jossain ruohon takaa. Tuolla päästään ohi siitä. Onko se vielä siellä? Minkä takana se oikein on siellä? Uskotaanko sitä vittu räpsäyttää? Tunneeko sä yhtään vielä pois? Ei, se on ihan jossain, kato kiinni. Nyt irti. Pikku show! Ville. Se oli varmaan yhtä ihmeessä kuin mekin. Mitä täällä tapahtuu? Biggest of the day, 75. Eikö saada 76? Leukka kiinni täällä on. Saadaanko 76? Täällä on leukka kiinni. On 76. Leukka kiinni. 76. Joo. Nyt pysyy. Nyt pysyy. Pysy. Ei oo mikään jätti, mutta pysy nyt. Sais ees motionin takasin, kun pysyisi. Hoppulsa pöly. Se päätti sukeltaa. Ja irti tuo. Kyllä voi pienikin kala tuntuu hyvältä. Hyvä Ville. Aika monta pudonnut putkea nyt tässä. Jo tuolla paikassa ja tässä nyt 4 putkea vissiin 3 mitä nyt on mennyt. Se oli tärkeä. Huhhuh. Nyt on. Ja me ollaan kivilläkin. Myöskin. On pitää katsoa kans, ettei se mene tohon. Tää? Levä. Joo, me yritetään saada meitä tuolta. Nyt otti vähän. Ottaa, mutta kun se kato tuuli painamaan tuohon kivikkoon, kun sä äsken laukasta. Tuo on ehkä vähän parempi. Joo. Yritän saada meitä ankkuri. Äsken tippui ankkuri pois, me yritin ajaa takaisin. Sen takia meni vähän kiville tossa. No niin. Nyt on vähän niinku tilanteet nyt tässä. Joo. Mulla on nimittäin nyt vähän. No nyt se löyti. Oi. Kaikenlaista tapahtuu. Penkasun kala ja ankkuri petti. Vene valui penkan päälle, kone oli pohjastaan kiinni. Kala oli kiinni. Rapala voisi hyvin taistella myös määräpisteestä, jos vaan kalat pysyisivät loppuun asti kiinni. Schwarzonker Garmin jatkaa hurjaa määrärallia kaukana muista joukkueista. Jerkit ja häntyrit ovat nyt selkeästi toimivia viehevalintoja ja kalatapahtumia tulee lähes koko ajan. Silti isompien kalojen toivossa on välillä hyvä kokeilla myös isomman profiilin haukijigejä. Parempi.
Oikea puoli, oikea puoli. Ei se mikään jätti on, mutta että on se nyt... 90. No joo, katsotaan. Hanska. Jep, otamme Kelan tän ylös ja käytetään. On nyt mikä on. Ja mittalaudasta kannattaa pitää aina hyvin kiinni, ettei käy mitään, että se luiskahtaa tuonne mereen. Tukeva ote, vaikka peukalulla varmistaa. 87 senttiä. MacRubberilla, Mac Strongväri. Mitä? Ruvetaan olemaan lähemmäs 30 kalaa. Scandinavian Tacklein kalapaikalle puhaltaa hyvä tuuli ja ilmassa tuoksuu suurhaukikeli. Silti yllättävän hiljaista on ollut. Kannattaa laittaa kiinni. Nyt kävi hirveä kala. Oli jo tuo pyörässä? Oli. Hyi helvetti, se oli muuten iso. Se oli metrin kala. Hyi. Wow. Mä paikkaan tällä. Ota. Hyi saatana. Hyi. No niin, tää oli hyvä. Tää oli kyllä parempi. Hirveä töötti suoraan. Niin, aivan kamala pyörä. Niin, tuli iso pyörä. Se oli Oli parempi. Vittu, että säikähin. Poikien taktiikkana ei ole saada määrässä haukea, vaan löytää niitä isompia kortille, joten viehevalinnat ovat sen mukaiset. Haavi. Ihan rauhassa. Nyt. Ui kohti. Varmasti vaan ylös. Ei ole niin iso, mutta on tärkeä. 90. Vittu. No niin, jättänyt päin. Minä tuun tähän. Joo. Koitan pitää syvällä sen tossa. Joo, varmasti vaan. Yti ei ollut No ei ollutkaan niin on se yli 80 reilusti. Olikohan se toi kala? Kohdasta, eikä No kun se tuolla oli se yksi eka ja nyt toi tuli niinku tuolta. Et voi olla eri kalaakin. Nyt saattais hetken kiroilla tämän haavin kanssa. Hyvä. Yes, saatiin edes yksi parempi Niin, taas. tää nyt kertoo meille vähän koodia heti. Niin. Saman tien kun tultiin 3 tähän tärppiä. keskimataliin. 3 tärppiä ekasta paikasta. Nyt kyllä vaikuttaa hyvältä. Kato. Tai no ei se kyllä hirmu pitkä ole. No mutta 87 menikö? Menee. Onks 87? On 87. Hyvä kala. Ja just tästä uudenlaista paikkatyyppiä, niin tää avaa meille nyt paljon tätä, mitä meidän pitää tehdä. Saadaan lisää näitä. Ui. Hieno. Hyvä. Toi voi olla, että riittää jopa pisteeseen. Ihan riippuu. Ainakin, mikäs meillä oli eilen niin pienimmillä saatiin 83. Ja Okei, silloin no oltiin toihan niinku voi parhailla paikoilla, että nyt ollaan kaikki samassa. Että Niin, tää voi hyvinkin nyt olla, että toi riittää meille pisteessä. Käytännössä tänään pitäisi tulla huonompia tuloksia, kun sillä ajattelee, mutta... Niin, no mutta toki on tää... Voi olla mahdollista, että kaikki 5 on metrisiä siellä. Että Joo. ei tiedä. Mä olin just ottamassa keulista. Otti! Pieni. Samanlainen tirja ja ei kaavi. Ota liiretä. Ota liiretä. Siitä. Yes! Se oli täydellinen. Sä naulasit. Joo, Oli 4. Oliko se 4? oli. Joo, mutta tätä varten aina tullaan pyörähtää täällä. Joo, Ja sitten liuutaan iso kala-alue. Eikö niin? joo. Nyt mennään kokeilemaan taas iso kalaa. Koodilla Urpo-erämies 15, 15% alennus Revolution Racing verkkokaupasta. Kala. Parempi. Onko? No. On. Ei olekaan. Ei oo. Keulakonetta tässä yritetään samalla pitää meitä niin kuin jollain tavalla, ettei mennä suoraan päälle paikalle.
ison kalan reunalla ja saatiin totisesti isoa kalaa. Yksi tehokkaimpia vieheitä myös viime kaudella ollut Schwarzonkerin Square Pusher Jerkki on toimittanut hyvin määrää. Vaikka viehe kerää paljon kalaa, se on myös todella tehokas peli isommalle hauelle. Hyvä. Vai onko? No kun mullakin jotenkin, tuleeko sinne joku vastavirta tai jotain, kun tuntuu, että munkin oma olisi ollut parempi, mutta ei se kyllä sitten ollut. Tulee syvän matka. Joo. Astuit oman vavan päälle. Ei oo. Se on samanlainen kuin mitä nuo aikaisemmat ollaan saatu tuolta. On se. On se 90. Anna sulle hanska. Jeva. Se on tuolla keulassa. 92. Nyt alkaa selvästi isompi hauki aktivoitumaan. Schwarzonker kärjessä 4 pisteellä. 3 kalaa Big Fivessa ja määräpiste näyttää jo ratkenneen selvällä erolla muihin. Gatorilla ja Scandinavian Tackelillä myös 1 pistekiinnitykset Big Fivessa. Nyt on selkeästi isompi hauki purulla, joten vavasta kannattaa ottaa tiukka ote. Aamu alkoi kaatosateella. Taivas oli niin tasaisesti ummessa ja nyt kolmosjakson loppuun tuli aurinko, vähän tuuli ylty. Mitään lentosyöntiä ei ole ollut vielä. Sinne meni. Se oli jättikala. Lähtikö setti kädestä? Joo, se oli iso kala. Se oli iso kala. Se oli jättikala. Mitä tapahtui? Ota se, heitetään. Se oli jättikala, se on siellä kiinni. Ei se tollasen onnistu. Heitä. Tää on mahdollista. Mitä nyt tapahtui? Siis mitä mun pitää heittää? Tonne noin, siellä siima ulkoa, siellä on jättikala kiinni. Se oli iso kala. Mitä sä teit? Ei noin pitkälle, äkkiä nyt. Se menee tuolla. Live. Saadaan se. Se oli iso kala. Se repäs setin käsistä. Sä pidit sitä kiinni. Heitä, mulla on setti ja jättikala tuolla, heitä. Aloita pohjaan, se on tossa noin. Vaikka mä kuinka heittelen täällä. Antti nyt. Voidaan saada setti ja 10 kala kyytiin. Ei nää onnistu. Se on tossa. Sitten kun joku se sieltä noukkii, niin kyllä se on ihmeissä. Tossa on. Tossa näkyy. Siinä se on. Ei nää voi käydä. Tähän tää meidän aika nyt menee sitten. Se tommosella pintajärkillä vielä sitä yrität sieltä onkin 2,5 metristä. Sä et sitä saa sinne pohjaan millään. Eikä mäkään saa tätä, kun tää on hitaasti uppoo. Ja on aika käydä viimeisen kerran tuloksia läpi joukkueiden kesken. Jälleen paljastetaan vain kalamäärät ja oma Big Five, josta muut voivat vain spekuloida mahdollisia pistekiinnityksiä. Team Rapala, määrä 8 ja Big Five 310. Määrä 8 kappaletta, Big Five 354. Määrä 5 kappaletta, Big Five yli 3 metriä. Ja määrää meillä on 5 kappaletta ja top 5 on 365. Siellä on hyviä kaloja. Jonker. Määrä 28 kappaletta, Big Five 336.
3 kalaa, top 5, 260. Siellä on hyvää kalaa. Tuokaa yksi virveli. Joo, kyllä sekin käy. Lähinnä kela tarvitaan. Joo, mut kela tarvitaan. Joo, hyvä. Over and out. Over and out, näin tunnelmiin. 4 days, 5 days we have been fishing. 3 days of pre-fishing and 4 days of like pre-fishing. And now 1.5 day of competition. And where have we caught every or seen every big pike? Not in the bay. Well, the first day was in the bay. But it's not in the spawn bay. The spawn bay is inside. Yeah, that's right. But the spawn bay is there, not here. That's why we came they are here. spawning here also. Yeah, they are. 100%. But the meter pike that you caught now was like the spawning was inside, and that was the only place outside that spawning bay. The really big fish that we saw yesterday was outside. Yep. The meter pike that we caught on pre-fishing was not in the bay, it was on the edge of the bay. Yep. So I think those type of places we should just hammer and hope that we can catch 1-2 more, and then we skip the numbers. Yeah, we skipped the numbers for sure because Svartsonker has almost 30 fish. But I'm thinking in my head, is 90 fish or 95 fish? Are they enough for points today? That's what I'm thinking. Yeah, I think because if they are, we can have 10 of them in the next spot. But if they're not enough, then. But can you get meter fish there also? Yeah, but risky. Really risky. Katorilla on 3 ihan ok kalaa. Niin on. 2,63 kalaa. No, kaikilla oli 3-5 kalaa. Oliko jollain peräti joku 7? 8. 8, joo. Eli määrällisesti niin kukaan ei tule meitä ottaan todennäköisesti kiinni. Ainut mikä mua ehkä vähän huoletuttaa on Gator. Niin ja Scandinavian Tackle on hyviä kaloja. Joo, 360 jotain. Niin. Siellä voi olla 90, 290. Se on itse asiassa kiva, että ne pärjäs, koska ne on todennäköisesti ekaa kertaa Tammisaaressa. Tokaa kertaa, 3. kertaa elämässään merellä, että se on ihan ok. Joo. Oikein hyvät näyttää. Ei tosta toi Katori, olisi ollut kiva kuulla se heidän pisin, onko se sitten joku 110 vai minkä takia toi lukema aikamoinen 3 kalalla. Tuskasi femmoinen. Tietää mitä äijät on tehnyt. Mut sit taas 28 ja 336, niin kyllä siellä on ihan kirppui. On ne kaikki mitallisia ollut, kun on pieniä. Niin. 60. No, sama sille. Ei mitään, me lähdetään hyvistä asemista. Jees. Jatkamaan. Jes, nyt vähän syödään ja hyvä Ville. Hyvä Mattias. Joo. Jep. No. Ihan hyvin menee. Kyllä hyvin tällä menee. hetkellä on varmasti meillä kalaa siellä yhteisessä Big Fiveissa. Mä olen ihan 100 varma. Niin. On ihan pakosta käytännössä. Joo. Kyllä. Sinäpä sen matemaatikko oot, niin laske. Mitkä todennäköisyydet. Tosi pieni chanssi, että ei olisi. Että nyt vaan pitää löytää se iso, että ei lähdetä numeroita, ei todellakaan enää kalastaa. Joo. Siihen ei ole mitään chanssia. Nyt ainakin tää keskimatala tästä vähän paremmista kaloista havaintoja, niin Jep. keskitytään tähän, yritetään ottaa yksi semmonen oikeesti iso. Kyllä. Ai mitä meillä meni tää 3. jakso? Niin. No se lähti sillä hyvin liikkeelle, että Antti tiputti mittalaudan. Ensimmäinen kala sinä päivänä, mittalauta meni. Joo. Sitten pari karkuu tosta. Siinä välissä, kun se piti merkitä se ensimmäinen kala, me havaittiin, että meillä ei ole Samari niitä kuponkeja. Ai niin, Antti unohti myös ne. No, ne jäi autoon. Joo. Ihan viimeisiä minuutteja tässä jaksossa. Ja meidän kameramies kysyy, että kerro vähän kelistä, ja mähän kerroin ja mulla oli heitto kesken ja mä tosi löysin ranteen uittelin Carlitailia, Abukaisen Beast Carlitailia näin.
Ja se mun 10 metriä oli siimaa ulkona, kunnes tulee no, voitte kuvitella mitä 10 ja 15 välinen hauki tekee, kun se tulee vastapalloa. Ja mulla on löysä ranne ja mä oon silleen jo lopettanut periaatteessa kalastuksen viimeisiä heittoja tehdä. Ja vapa singahti käsistä, kun ohjus. Niin kuin ihan tätä myöten pää upposi tonne sivuun ja mä meinasin, että pitääkö mä antaa sulle suusta suuhun tekohengitystä. Koetaan pitää nyt toi kuva ja loppupäivän veneessä, jos se uskaltaa enää meidän kanssa olla. Ei tässä mitään, mä en varannut kenenkään muun niin kuin turvallisuutta. Tämänhetkinen pistetilanne on seuraava. Big Fivessa suurin kala ja varmin pistekiinnitys on Gatorin 106 cm jätti. Schwarzonker Garminilla 3 kiinnitystä 92, 87 ja 82 cm hauilla. Scandinavian Tacklella 87 cm kortilla. Määräpiste ylivoimaisesti menossa Schwarzonker Garminille. Jos päivä päättyisi tähän, nappaisi Schwarzonker Garmin 4 pistettä ja nousisi ykköspaikalle ohi Scandinavian Tacklen. Kolmantena Gator 3 pisteellä ja Abulla 1 piste. Daiva ja Rapala olisivat nollissa. Tästä eteenpäin tulokset pysyvät kisaajilta piilossa, eikä väliraportteja enää tule. Every Pike Counts jatkuu taas viikon päästä, ja silloin lyödään Tammisaaren päiväpakettiin. Joten laita kanavamme tilaukseen, niin et missaa tulevaa jaksoa.